Uusia tietosuojasääntöjä sovelletaan kaikissa EU-maissa 25.5.2018 alkaen. Tietosuojauudistus antaa paremman suojan henkilötiedoillesi ja enemmän keinoja hallita tietojesi käsittelyä. Mitä tietosuojaoikeuksia sinulla on? Sinulla on oikeus tietää, mitä henkilötietoja organisaatiolla on sinusta, tietää miten ja mihin tarkoitukseen henkilötietojasi käsitellään, pyytää virheellisten, epätarkkojen ja puutteellisten henkilötietojesi korjaamista, pyytää henkilötietojesi poistamista, vastustaa henkilötietojesi käsittelyä, pyytää henkilötietojesi käsittelyn rajoittamista, siirtää tietosi toiselle organisaatiolle, olla joutumatta perusteetta automaattisen päätöksenteon kohteeksi. Mistä tiedät, mitä tietoja organisaatiolla on sinusta? Voit kysyä, onko organisaatiolla henkilötietojasi. Sinulla on oikeus saada vahvistus siitä, että henkilötietojasi ei käsitellä. Jos yrityksellä on henkilötietojasi, sinulla on oikeus saada pääsy tietoihin ja saada lisätietoja tietojesi käsittelystä, kuten mihin tarkoitukseen niitä käytetään. Mitä teet, jos organisaatiolla on virheellisiä henkilötietoja sinusta? Voit pyytää organisaatiota korjaamaan henkilötietosi, jos huomaat niiden olevan virheellisiä, puutteellisia tai epätarkkoja. Tietyissä tilanteissa sinulla on oikeus täydentää puutteellisia henkilötietoja. Organisaation on vastattava pyyntöön kuukauden kuluessa. Voitko pyytää organisaatiota poistamaan henkilötietosi? Kyllä. Voit pyytää henkilötietojasi poistamista esimerkiksi silloin, kun tietoja ei enää tarvita tai tietojasi on käytetty laittomasti. Organisaation on poistettava tietosi, jos sillä ei ole laillista perustetta käsitellä niitä. Mikä on henkilötieto? Henkilötietoja ovat kaikki tiedot, jotka liittyvät tunnistettuun tai tunnistettavissa olevaan henkilöön. Henkilötietoja ovat esimerkiksi nimi, kotiosoite, sähköpostiosoite, puhelinnumero, henkilökortin numero, auton rekisterinumero, paikannustiedot, IP-osoite, potilastiedot ja isovanhempien perinnöllisiä sairauksia koskevat tiedot. Lisätietoa löydät tietosuojavaltuutetun toimiston verkkosivuilta www.tietosuoja.fi.